Hei, olen Oleg Pietarista. Olen 46-vuotias ja asunut Enossa perheeni kanssa. Tulin Suomen 2 vuotta sitten. Minun mottoni on asenne ratkaisee. Olen ystävällinen ja huolellinen. Minulla on hyvä asenne ja haluan oppia uutta. Kotimaassani opiskelen tekniikka-alaa yliopistossa. Nyt Suomessa olen opiskellut hoiva-alan maailmankoulutuksessa ja käynyt myös suomen kielen kursseilla. Kotimaassa olen töissä logistiikka-alalla. Suomessa olen tehnyt hoiva-avustajan työtä vanhusten parissa. Vapaa-ajalla harrastan liikuntaa purjeveneellä ja luin paljon. Haluan jatkaa opiskelua Kiteen Riveriassa ja valmistua hoiva-avustajaksi. Tulevaisuudessa haluan olla töissä vanhusten kanssa hoivatyössä. Unelmani on saada vakituinen työpaikka ja auttaa ihmisiä. Kiitos katsomisesta ja nähdään.